No nykypäivänä se on kyllä tietokone, että aikaisemmin se on varmasti ollut kynä ja paperi, mutta toisaalta olisi houkutteleva vastata, että se on, pitäisi olla oma ajattelu, mutta se ei ole toisaalta työväline. Että. No täällähän on tietenkin ne suuri osa niistä aineistoista, mitä mä työssäni tarvitsen, mutta nyt me ollaan paraikaa tässä kavihuoneessa, joka on aivan keskeinen mun tutkimukseni kannalta, että täällä voi lukea nimenomaan sitä lehdistöä, mikä on mun tutkimukseni ehkä päälähde. Tutkimukseni otsikko on Aktiivinen maaherra, Bruno Jalander julkisuudessa ja poliittisessa kulttuurissa 1917-1946. Jalanderhan oli maaherra Uudenmaan läänissä ja siihen aikaan maaherran tehtävät olivat hyvin, niin kuin, ei ollut suinkaan mikään kumileimasi, vaan hyvin tärkeä virkamies, joka vastasi kaikesta poliisilaitoksesta verotukseen ja käytännössä niin kuin pystyi harjoittamaan omaa politiikkaa. Ja Jalander toimi myös 4 kertaa puolustuksesta vastaavana ministerinä. Hän oli naimisissa Aino Akteen kanssa, joka oli maailmankuulu laulajatärttä. Sellainen sarjakuva kuin Tintti on tuttu, jota piirsin belgialainen Hergé, niin Hergén luonnosvihkoissa on osoitettu, että sen on Aino Akteen kuvia, että ilmeisesti Akteen ollut esikuva Hergén hahmolle Madame Castafiore, joten Akte on kansainvälisesti hyvinkin kuuluisa hahmo ja pitkälti Akteen vaikutuksesta Jalander sai niin kuin vielä maaherran ja ministerin rooliaankin merkittävämmän vaikutuksen ja toimi myös presidenttiehdokkaana. Ja tämän ajan julkisuudessa upseerin pukua tai kenraalin pukua käyttänyt Jalander oli todella tuttu hahmo. Hänet mainittiin tosiaan usein presidenttiehdokkaana tai ehdokkaana moniin muihin tärkeisiin tehtäviin ja tämän pariskunnan juhlat Helsingissä olivat todella upeita, johon usein osallistui esimerkiksi koko hallitus, koko kenraalikunta, tai ainakin siis niin kuin yleisesikunnan päällikkö, armeijan päällikkö ynnä muuta, koko diplomaattikunta, koko hallitus, tasavallan presidentti. Tietenkin muitakin tärkeitä henkilöitä. Mä rupesin jossain vaiheessa ihmettelemään, mitä varten näin tärkeästä henkilöstä, kun Jalander ei ole vielä tutkimusta. Ja se on osittain syy, miksi tutkin nimenomaan Bruno Jalanderia. Joskus kuuluu puheenvuoroja, että historian tutkimus olisi jollain tavalla turhaa, mutta sitä se ei missään tapauksessa ole. Että ihan niin kuin vaikka biologian tai jonkun muun alan tutkimus se tuo yhteiskuntaan sellaista perustietoa, joka hyödyttää koko yhteiskuntaa, mutta toisaalta kun me eletään tämän kaltaisessa demokratiassa, mitä Suomessa eletään, niin kyllä se vaikuttaa ihan myös siihen, miten me kansalaisina jäsennetään maailmaa. Ja musta tuntuu, että ihan tavallinen ihminen on Suomessa kiinnostunut historiasta ja sen avulla tavallaan pystyy hyvin jäsentämään, mitä hän ajattelee maailmasta. Että se osoittaa se, miten paljon historialliset tietokirjat, niistä keskustellaan ja ne myy. Ja jos sanoo jossain vaikka junassa olevansa historioitsijana, niin sieltä tulee jopa tarpeettomankin paljon kommentteja. Että tästä itsenäistymistä nyt on puhuttu aika paljon ja mielestäni ihan syystäkin, mutta nytten tulee piakkoin kesällä 100 vuotta sitten, kun Suomen tasavalta perustettiin ja se ikään kuin, sinetöi tämän itsenäistymisen ja tavallaan voi oikeastaan sanoa, että se niin kuin jopa tavallaan kruunaa sen, että silloin kun Suomi julistettiin itsenäiseksi, ei suinkaan tarkoittanut, että hallitus olisi ollut jollain tavalla riippumaton tai Suomella olisi mitenkään ollut helppoa ylipäätään Helsingissä tai sen jälkeen ja vaikka vuoden 19 alussakin niin sisällissodan vaikeudet varjostivat maata, mutta silloin kun Suomi valittiin tai Suomesta tuli tasavalta, niin silloin maa alkoi olla suhteellisen demokraattinen ja valta kuuluu sille, kelle se Suomen perustuslain mukaan kuuluu, eli Suomen kansalle, jota edustaa valtiopäiville kokoontunut eduskunta. No kyllä mä valtavasti vaivaan kirjastonhoitajia ja tietopalvelua. Täällä on erittäin asiantunteva henkilökunta ja täällä on loistavat kokoelmat, kirjoja on valtavat määrät. Lisäksi tässä on eduskunnan oma arkisto. Kaikkea näitä tulee hyödynnettyä kyllä tavattoman paljon ja mikä mielestäni on erittäin mukavaa, että täällä on vielä niin kuin kirjastohenkilökunnalla aikaa keskustella tietojen palveluun liittyvistä asioista. Ja mielestäni tämä ympäristö on hyvin tämmöinen tieteelliseen tutkimukseen sopiva, rauhallinen ja jotenkin ajatuksia inspiroiva.
Ehkä ainoa, mikä hiukan häiritsee, että välillä kuuluu pling, joka johtuu jostain eduskunnan, että suuri valiokunta kokoontuu, mutta se nyt on niin pientä, että ei voi sanoa, että kyllä tämä on niin erinomainen tila, että mä oon todella kiitollinen, että mä saan toimia täällä.